Mä opin koronakaranteenin aikana, että siileille ei saa antaa maitoa. Sen takia niillä on laktoosi-intoleranssi. Mun lapsellinen mieli tietenkin meni siihen. Mä mietin siiltä, joka kävelee pihalla yksin ja piereskelee. Mun mielestä erittäin huvittava juttu. Ja mä käytinkin yhden päivän siihen, että mä tein semmoisen videon, missä siili kävelee ja piereskelee. Kyllä, yhden päivän. Ja mä ajattelin, että juuri kukaan ei tule kiinnostumaan tästä videosta. Mutta mä olin väärässä. Yksi taho kiinnostui. Suomen siiliyhdistys. Kyllä, Suomen siiliyhdistys. Ja arvatkaa, tykkääkö ne musta. Enkä voi syyttää heitä. Heillä ei varmaan ihan hirveästi toimistolla tapahdu mitään. Siellä on ollut toimiston nurkassa, jossa on punainen puhelin, jossa on pölyä päällä. Ja se on soinut, se pöly on ropissut pois siitä ja siihen on vastattu. Sudenpesä? Siis video siilistä, joka piereskelee? Älä nyt sano, että ne on juottanut maitoa sille. Et ole varma, että onko aito. Me ei voida ottaa nyt riskejä. Hilkka, anteeksi, salanimet. Liekehtivä kasipallo. Nyt otatte sometilit pois Horroksesta ja laitatte piikit pystyyn. Annatte sen koomikon kuulla kunniansa. Loppu. Ja mä sain kuulla kunniani. Mä luen teille muutaman kommentin, mitä mä sain. Ja näette, siis tuli aika paljon. No, suurin osa näistä viesteistä oli tätä luokkaa, että aivan uskomatonta, että aikuinen ihminen jaksaa naureskella tällaiselle asialle. Myönnän. Ja itse asiassa vieläkin naurattaa. Sitten oli paljon tätä, että ihmiset pelkäsivät, että teinit alkaa matkimaan tätä, koska se on hauska juttu, että sulla on kävelevä pierutyyny, että ihmiset alkaa, tai teinit alkaa juottamaan maitoa nyt siileille. Jotenkin epäilen, että näin kävisi. Mutta koska mä oon hieman lapsellinen, niin mä jatkoin tätä keskustelua ja lisäsin sinne, että kauramaito ja laktoositon maito on kuulemma ok, joka sitten yllättäen aiheutti lisää keskustelua. Siili ei tarvitse mitään maitoa. Ei se itsekään maitokaupassa käy. Missä kaupoissa ne sitten käy? Ja missä paikassa on enää maitokauppoja? Mut joo, mä luulen, että tämä sekannus tulee siitä, että on ristiriitaista tietoa olemassa siileistä. Esimerkiksi jos menee Wikipedia ja etsii, että siili menee kohtaan ravinto, niin siellä lukee näin. Ravinto, kaksoispiste, kaikki ruokainen, piste. Siellä kyllä tulee myöhemmin vielä, että siileille ei saa tarjota maitoa, leipää, pullaa, makkaroita eikä muitakaan suolaisia tai mausteisia valmisruokia. Joka alkaa kuulostaa siltä mun yhdeltä kaverilta, joka harrastaa crossfittiä ja nuorottaa gluteenitonta ruokavaliota. Mä tosi luulen, että sen kaverin on paljon hankalampi tilata ruokaa ravintolassa kuin siilin. Mut onneksi tuli aprillipäivä ja Turun Sanomat julkaisi vitsin lehdessä, jossa 6000 siiliä oli pyydetty loukuilla ja ne oli lähetetty Latviaan. Yllättäen siiliyhdistyksen huomio siirtyikin mun videosta tähän Turun Sanomien julkaisuun. Ja näin paljon melua siileistä ei pidetty sitten Sonic the Movien trailerin julkaisun jälkeen, jossa siis pahista näyttelee Jim Carrey, joka yrittää pyydystää siilejä. Ja Jim Carrey on varmasti siiliyhdistyksen mustalla listalla, eikä näin ollen pysty matkustamaan Suomeen enää turvallisesti. Ja vaikka siiliyhdistys toimii aika ärhäkästi ja nopeasti, niin mä pelkään, että löytyy myös tämmöisiä radikalisoituneita siilien puolustajia, joita ei sitten ehkä hyväksytty edes siiliyhdistykseen. Ja mä pelkään, että he järjestää tämmöisiä koulutusleirejä, joissa ensimmäiseksi ajetaan hiukset siiliksi. Vähän niin kuin maanalainen armeija. Siilit, radikalisoituminen. Enää puuttuu vaan pilottitakit ja ne alkaa kuulostaa mun lapsuuden uusnatsikavereilta. Niilläkin oli koodinimet. Liimamake, Libis ja Herpes Riikka. Mutta miksi siilien puolustajat on näin ärhäkkäitä? Mä luulen, että kaikki kumpuaa kateudesta. Kateudesta kelle? Liito-oravayhdistykselle. Mitään hakkuuhanketta tai tieprojekti ei ole ikinä keskeytetty siilien takia. Mutta vähänkin kun kuuluu huhua jostain lentävästä oravasta, niin kaikki hankkeet laitetaan jäihin. Vähemmästäkin tulee kateelliseksi. Salaliittoteoreetikot ovat nostaneetkin esille teorian, että liito-oravia uhkaava Raide-Jokeri-hankkeen isoimmat lobbaajat ovat siiliaktiiveja. Ja jotain perähän tässä on pakko olla, koska siiliyhdistys myy paitoja oheisella designilla. Ja nyt mä sain ihmiset, jotka vaan tykkää siileistä, vaikuttamaan ihmishirviöltä. Ja se ei ollut mun tarkoitus. Se mun alkuperäinen video, se oli vitsi, tämä on vitsi. Ja jotta kellekään ei jää paha maku suuhun, niin tässä on video
pierävästä liito-oravasta. Ja kuten yksi spurku kerran ratikassa sanoi pieraistuaan, suut makiaks. Kiitos ja tosi paljon anteeksi. Siili menee lypsylle, kannu kaulassansa, perässänsä lypsylle juoksee pitkään.